Sinä tuu paska. Mitä paremmin tippuu, sen hitaampaa tulee. Anteeksi, vaan olkaa, mut mä hoitelen välillä yhden bruutuksen. Apua! Joku siellä auttakaa! Olisipa minulla varaa apuun. Tää valkoinen kama on hyvä. Minä otan ne. Ai, Kipparikalle, runkareita! Jää! Ala tulla, Eetu. Sinähän olet täynnä isämaallisuutta. Juuri nyt vaan olen täynnä muista. Te voitte molemmat katsoa hajuherneen perään sen aikaa, kun minä olen ostoksilla. Näytti siltä, että treffisimme päin persettä. Ei hän halua kuulla mitään typeriä lastensatuja. Hän kuuntelee mieluummin pornotarinoita mun seikkailustani. Eiks vaan, hajuherne? Tästä sä tykkäät, hajuherne. Pikkupoika Brutus tuli torveen. Vaan missä se on poika, joka vartioida piti? Heinäkasan alla lampaita veti. Paras hankkiutua eroon näistä paskoista paprikoista. Kaikki ystävät sanoo Kalleks, mut sä voit sanoa Rasva Kalle. Ja sä voit sanoa mua kaupoiksi. On pitkä kuuma kesä. Ja mä aion saada sen. Pinaattia popsin ja sementtiä popsin sanoo tää rumkumies.